tällä videolla laitetaan tähän Astraan talvirenkaat ja kaikkea muuta hauskaa talvelle. Kyllä, eli tämä on täällä kanavalla välillä näkynyt mun Opel Astra Station Wagon. Ja tällä ajattelin nyt pitää tämän vähän niinku mun Winterbeaterinä. Aluksi ajattelin tuon Corsan laittaa Winterbeateriksi, mut kun siinä ei toimi tuo ilmastointi tai toimii, mutta se periaatteessa ei toimi ja periaatteessa toimii. Pitää vähän korjailla. Täällä on vähän Wunderbaumia Astrassa. On jollain videolla näkynyt tää auto, mutta ei kuitenkaan niin hirveästi. Nyt laitetaan tuolta auto käyntiin ja on niin vähän bensaa, että katsotaan. Tuolla me ei meinaa lähteä käyntiin. Voidaan saada tuohon hallin pihaan peruutettu. Nyt on astronautissa talvirenkaat ja kuitenkin joku siellä varmaan ihmetteleepi, että miksi mä en vaihtanut tuota kesärengasta, niin ei mulla ei oo tuohon talvirengasta tonne taakkeen, toiselle puolelle taakkeen, toisella puolella on. Ja seuraavaksi tyhjennetään tai siivotaan ja siivotaan ja vähän koitetaan keventääkin jopa tää takaluukku. Ja tässä on sitten kans iso homma. Kun näette, täällä on tarraa paljonkin. Joo, koetaanpa Siis vois näyttää vähän tätä autoa sisältä. Täällä on tämmönen. Täällä on zebrakuvioiset takapenkit. Täällä on juomatelineekki tehnyt. Täällä on Alberto. Nyt ois sitten perää kevennetty, siitä nyt en kuvailu oikeastaan mitään. Tai en kuvailu mitään. Mutta joo, mä otin täältä maton irti. Ja sitten vararenkaan toiseen Astraan, niin nyt täällä ei oo enää vararengastakaan, eli mahdollisimman kevyt. Ja joo. Ei täältä oikein voi muuta. Takapenkit mä tässä kuitenkin pidän. Niin varmaan tää on suht hyvin jo kevennetty, että sieltä on pyörät irti. Semmoista. Aika keveätä ei nyt varmaan oo. Tai siis nyt on. Täältä ei oikein muuta saa